No niin, nyt olemme takaisin täällä messupaikalla. Tässä on useampi näyttely jo mennyt, mutta ei se mitään, katsotaan mitä täällä tänään on saatavilla. Anvil Airspace pitäisi olla. Eli Anvil Airspace saattaa Aegis vielä olla toisessa hallissa. Tämä on Anvilin näyttely. Ja Anvililla on tosiaan taistelualuksia. Itse omistan kans Arrowin. Ja tässä on tosiaan Anvilin näyttely tänä vuonna, ja niillä on tullut uusi Pisces C8R, mikä on ambulanssiversio Piscesista. Sen lisäksi täällä on myös nähtävillä F8 Lightning, mikä on laivaston etulinjan hävittäjä. Terrapin on tämmönen hieman ruuman näköinen, yllättävän erilainen niin kuin muihin Anvilin aluksiin nähden. Mutta tämä on jonkinlainen tiedustelualus. Ehkä tässä on katseltu vähän niin kuin tota Squadron 42 silmällä pitäen, että samat alukset tai samoja aluksia on Squadron 42, mikä tulee olemaan se yksin peliversio sitten Star Citizenista. Mutta näillä tosiaan uusi julkaisu on tosiaan niin kuin Pisces. Ja tämä on nimenomaan lääkintäversio. C8 on tutkimusalus. Ja tää lääkintäversio, niin Rescue R, niin kuin Rescue, niin tässä on tosiaan niin kuin ambulanssi, käyttöön tarkoitettu medikaalipöytä, tämän sänky. Ja mitä tässä medikaalisängyllä voi tehdä on se, että voi niin kuin hoitaa kevyemmät vammat itselleen. Tää on Tier 3, eli tää ei ole kovinkaan tehokas, mutta se pitää kohteen elävänä ja voi myöskin lievittää vaikeampia vammoja. Noniin. No niin, nouses pois siitä. Pisces on tämmönen näin niinku... No tää on aloitusalus käytännössä, mutta mä ajattelin, että tää voisi olla ihan kiva niinku... Auroran sijasta. Gladiator on mulle vähän tuntematon tämmönen raskas hävittäjä. Tää niinku näyttää etäisesti Hornetilta, mutta on kuitenkin tämmönen vähän raskaammin aseistettu. Ja tää on, mainitaan, että tää on nimenomaan pommittaja. Ohjuksia löytyy ja sitten niinku todennäköisesti torpedokin tuolla.
Arrow on kaikkien suosima kevyt hävittäjä, se kivasti taittuu noin siivet, niin se mahtuu pieneen tilaan. Hawk taas on enemmän ehkä tällainen näin niin kuin kevyt kuriiri hävittäjä. Siinäkin taittuu nää siivet. Light Fighter. Ja tää on nimenomaan tarkoitettu palkkiometsästäjille, jotka vois niinku viedä sitten niitä saaliita. Tätä ei ole vielä tietoinen pelissä, mutta niinku täällä on niinku periaatteessa niinku takapoksi, mihin saa rikollisen. Mutta tätä ei ole vielä pelissä millään tavalla, joten vähän ehkä siinä mielessä turhaa hankinta. Anvil Hurricane on tosiaan kahden henkilön hävittäjä. Pilotti pystyy näitä tykkejä käyttämään tässä, mutta sitten tarvitaan kaverikyytiin, jos haluaa käyttää tuota näitä näin tykkitornia tuolla. Muistaakseni se meni näin juurikin, että hurrikaani vaati tosiaan kaksi henkilöä. Ja tässä on Hornetti-halli. Hornetti on tosiaan niin kuin ilmeisesti Squadron 42 tulee olemaan jonkinlainen. Katsotaan, onko tässä. Ei ole näyttöjä. Jonkinlainen superhävittäjä. Täällä on kaikkea niin kuin tosiaan siviiliversiosta sotilasversioon, mutta nämä on keskiraskaita hävittäjä, nämä on vähän kankeita. Meta ei tällä hetkellä oikeastaan suosi, että niin kannattaisi Hornettia hankkia. Se on tyylikkään näköinen, mutta tässä pelissä ei simuloida vielä mun käsittääkseni panssaria siinä määrin, että Hornetin panssaroinnista olisi mitään hyötyä, joten se on ainoastaan vähän kankeempi keskiraskas hävittäjä. Tuossa versiossa näyttää olevan niin kuin aika iso tykki. Tietysti se stealth-versio näistä Horneteista, niin sitä on vaikeampi havaita. Wildfire on, tää on niin kuin semmoinen, mistä pitää maksaa vähän ekstraa erikoishävittäjä. Ei taida saada välttämättä ostettua pelin sisällä krediteillä. Iso tykki. Trackeri. Parempi tutka kai sitten. Et se on oikeastaan vähän sääli, että näitä ei hyödynnetä tai ne ei ole niin hyviä. C niin kuin siviili. F7C on siviiliversio. CM. Modifioitu. Mulla oli jonkin aikaa Hornetti. Super Hornetti. Paranneltu siviilimalli. Ihan kiva, sinne menee kaksi henkilöä, mutta vähän kankeempi, vähän isompi. Ei oikeastaan pärjää raskaammille ja sitten myöskin ketterämmillä hävittäjille. Hornet Coast on stealth-versio. Tää saattaisi olla ehkä jopa ihan kannattamisen arvoneostos. Koska se on tosi järsyttävää, kun sä hukkaat tutkassa kohteen, niin sä joudut lukittamaan sen uudestaan. Että tää saattaisi olla semmonen ihan niinku elinvoimainen pildi tällä hetkellä. No, tässä nyt sitten ilmatorjuntaversio siitä samasta miestenkuljetusta vaunusta, eli Anvil-pallista, siinä on konekivääri ja ohjukset. Tai konetykki ja ohjukset. Ja tuossa on noita tulevia konseptialuksia, mitä mennään seuraavaksi katsomaan.
tässä on Centurion. Tää on niinku raskaat niinku noin raidet tykkää sitten. Tää on niinku ammusilmatorjunta enemmän, mutta aika häijyn näköinen vehje. Anvil Crucible on raskas korjausalus, lentävä toolboxi. Sekin on vähän ehkä tyylikkäämpi kuin mitä odottaisi joltain korjausalukselta. Mutta tuossa näkyy toi, että tuossa on tommonen niinku iso tämmönen leveä kansi, rahtitila, missä voi sitten raahata niinku vahingoittuneita aluksia. Lentävä telakka periaatteessa. En ihan tiedä, että kuinka iso toi tulee olemaan, mutta pitäisi olla semmoinen capital-luokan alus kuitenkin. Ja tätä on nyt odotettu, eli tää olisi niin kuin ehkä pienille killoille kanssa kuin hyvä. Anvil Liberator on kuljetusalus. Eli niinku siinä on tollanen, siis se ajoneuvoja pystyy tuossa päällä kantamaan. Siellä on myös talli tuossa keskellä, mutta sen päällä ja edessä on laskeutumisalusta. Ehkä jopa korjausmahdollisuudet. Eli tää voi toimia tuommoisena hyvin pienenä taskutukialuksella joillekin killoille. Hyvin kallis alus vielä konseptivaiheessa, mutta pikkuhiljaa on tulossa peliin. Ja tää on vähän ehkä uudempi konsepti, eli legionalainen, ja tää on niinku boardausalus, eli tällä pitäisi nousta maihin, nousta kannelle. Ja boardauspeli ei ole vielä käytännössä Star Citizenissä. Tässä ollaan odottelemassa ominaisuuksia, jotka sitten mahdollistaisi neljännen version Star Citizenistä. 3.18 on tällä hetkellä odotellaan. Siinä tulee muun muassa se, että sä pystyt niin kuin poistamaan muista aluksen romuista niin esimerkiksi niin kuin mineraalia tai metallia niin kuin rungosta ja muuta tällaista, ehkä osiakin. Että niin kuin sitten tämmönen salavake-tyyppinen, meripelastustyyppinen niin kuin peli voi lähteä käyntiin. Että niin kuin kaikki peliluupit ei ole vielä niin kuin yhtä hyvin hanskassa, niin kuin esimerkiksi kaivospeliluuppi on tällä hetkellä. Mistä olen hyvin, hyvin iloinen. Mutta joo, tää oli Anvilin osasto. Seuraavaksi siirrymme eteenpäin toiselle osastolle. No niin, tässä syödessä tosiaan tuli mieleen, että pakkohan ei tietenkään käyttää rahaa mihinkään tuollaiseen tuotteeseen, vaan tarvitaan ainoastaan yksi aluspaketti ja sitten voi niin pelissä grindaamalla aika helpostikin saada itselleen uusia aluksia. Et käytännössähän tämähän on avaruusaluspornoa kuitenkin. Tunnustan, avaruusalukset ovat siistejä, niitä on saatava. Että jo pelkästään sillä verukkeella, niin pystyy pelaamaan tosi pitkään tätä Star Citizenia. Ja tällä osastolla on useampi näytteille panija, niin sanotusti. Et vaikka todetaan, että niinku tällaista ja tällaista konseptialusta on tulossa, niin ne on hyvin kalliita tässä vaiheessa, menee yli $1,000, niin en ostaisi. Samoin niin kuin aloitusaluksissa on, no Aurora on semmoinen yleispätevä, sillä voi tehdä kaikkea, mutta esimerkiksi niin kuin, kannattaako kaivosalusta ostaa, no ei oikeastaan, että sä oot ihan varma, että se on se sun pelityylis. Ylipäätään niin kuin tommonenkin olisi, oliko se yli 100 euroa toi kaivosalus, että siinä mielessä niin kuin en lähtisi sijoittamaan, ellei ole ihan varma. Ylipäätään joku totesi, että hirveä melttaus alkaa näissä messujen aikana, ja tämä on ihan totta. Eli jos sä ostat vaikka jonkun, sanotaan nyt sä ostat aloituspaketin, ja tämän jälkeen ostat niin kuin sulle aloituspakettiin, niin vaikka jonkun rungon värityksen avaruusalukselle, sanotaan niin, maksat sitä vitosen, niin sä voit muuttaa sen takaisin niin kuin kauppakrediiteiksi.
Eli sä voit luopua siitä sun ostamasta paketista. Tarkoittaa sitä, että sä voit, jos sä harrastat Star Citizen, ja, niin sulle kerääntyy, sä ostelet ehkä silloin tällöin jonkun avaruusaluksen tai jotain muuta. Niin sulle kerääntyy niitä aluksia, niitä sä voit yhdistellä, sä voit niitä päivitellä, sä voit niitä jopa sulattaa. Eli sä pystyt niin kuin päivittämään aluksen päivittämään isommaksi, ja isommaksi, ei välttämättä paremmaksi, mutta ehkä sellaiseksi, mitä sä haluat kokeilla. Eli kun sä teet sen valinnan avaruusaluksesta, niin sä et ole millään tavalla sidottu siihen. Se on oma juttuunsa, että vaihtaa sitä omaa pakettia, mutta mäkin esimerkiksi niin kuin päivitin mun aluspakettini niin siihen Cutlassiin. Eli niin kuin maksoin sen välishinnan käytännössä Cutlassista, Aurorasta Cutlassiin. Ja näin. Ja samalla siitä vanhasta paketista siirtyy sitten nämä myyntitiedot, niin kuin se, että onko niin kuin, siinä jotain insuranssia, onko jotain niin kuin, onko se vakuutettu se alus. Vakuutuksia ei tällä hetkellä ole pelissä, mutta lopullisessa pelissä luultavasti, niin sä et voi ikuisesti tuhota samaa alusta ja tosiaan saada uutta, vaan että vakuutukset menee jossain vaiheessa umpeen. Mutta tästäkään ei ole vielä tietoa, millä tavalla se tulee olemaan. Kuitenkin näiden messujen aikaan niin on tarjouksia myynnissä ja tulee hyvin pitkiäkin tosiaan niin kuin vakuutuskausia niille aluksille, mitä hommataan, esimerkiksi 120 kuukautta. Mikä on aika paljon. 10 vuotta. Avaruusalukset takuu. Ihan hyvä. Tämä on kevyt hävittäjä. Tämän voi tunkea. Tässä ei ole hyppymoottoria. Tämä voi tunkea johonkin rahtialukseen sisään ja puolustaa. Eli tässä on tällä hetkellä tosiaan niin kuin Argo. Ja sitten niin kuin toi Mustangin valmistaja, Consolidated Outland. Ja Arco tekee tosiaan niin kuin näitä, nämä on käytännössä niin kuin raskaaseen työhön tarkoitettuja työaluksia. Ja näitä on vähän aikaisemmin katseltu, jos olette mun videoita aikaisemmin katsonut, niin ollaan kovastikin lennetty aikaisemmin tosiaan niin kuin muulilla. Moul on raskas kolmen pelaajan, oikein itse asiassa teknisesti ottaen neljän pelaajan kaivosalus. Me ollaan hyvää tulosta saatu 3, 1 pilotti, 2 kaivoslaserien käyttäjää. Ruma kuin mikä, mutta tää vaikuttaa joltain maansiirtokoneelta ja sitä tässä on haettukin. Sitten on Argo Rafti, mikä on nimenomaan tarkoitettu tämmöiseen näin niin kuin lastien kuljettamiseen. Myöskin hyvin teolliselta näyttävä laite. MPVU on pelaajien suosikki, koska niin kuin haluttaisiin, että RSI toteuttaisi tosiaan niin kuin uusia pelimuotoja. Jotain, missä tarvii tämmöistä pientä alusta, missä ei ole hyppymoottoria. Se vaan täytyy se pelimuoto saada tähän peliin. Tämä on yllättävän niin kuin kätevä, ketterä, ei ole aseita, mutta toisaalta miinuspuolena ei ole hyppymoottoria. Eli sä joudut lentämään hitaasti paikasta toiseen. Ja Mustangista on tosiaan, olin sanomassa, että Auroralla pystyy, mikä on 35 taalan suunnilleen aloituspaketti, niin sillä pystyy tekemään kaikkea. Toinen, mitä ihmiset ostaa, on Mustangia, koska Mustangi on vähän siistimän näköinen. Mutta tässä on nyt se ongelma, että aloitus Mustangissa ei ole rahtitilaa sitten yhtään. Et vaikka tuossa on pilotin takana on tyhjää tilaa, niin sinne on kuulemma tosi ohrasta heittää yhtään mitään. Eli mä pysyisin periaatteessa kaukana tästä. Tää on kevyt hävittäjä kuitenkin. Siinä on 2 ihan ok-tason tykkiä, mutta se on vähän niin kuin siinä sitten. Näistä gamma taitaa olla se, millä oikeasti saattaa tehdä taistelussa jotain. Ja tämä alfa on nimenomaan se, mikä aloitus aluksena on. Ja ne ihmiset, jotka eivät ole kokeneita pelissä,
niin ne tosiaan niin kuin saattaa sitten todeta, että haluaisin aloittaa mieluummin jonain tsupparina viemässä paketteja, sitten oma alus ei taivukaan siihen, niin on vähän sormisuussa. Jos ei se räiskintä niin kuin ole se oma juttu. Tietysti jotkut pelaajat tykkää ja grindaa sillä hyvät rahaa. Eli alfa, beta ja gamma. Ja tässä on niin kuin jump engine, eli tämän pitäisi pystyä niin kuin tekemään hyppy tähtijärjestelmästä toiseen. Mutta tällä hetkellä meillä ei ole Pyron tähtijärjestelmää vielä tässä Star Citizenissä. Mutta sitten kun ne hyppypisteet on, niin täytyy ehkä miettiä, jos haluat matkustella vähän pidemmällä. Tietysti toi on edelleenkin kevyt hävittäjä, niin siitä ei kannata odottaa liikoja. Käytännössä toi hyppymoottorinen alusversio on tosiaan aika turha. Ja gamma. Tää oli muistaakseni paras näistä. Se voi vuokrata. Ei kiitos. Joku näistä versioista oli semmonen, että siinä oli oikeesti rahtitiala tuolla takapuolen puolella. Mut en muista mikä näistä. Nomad. Tätä on testattu silloin kun se ilmestyi. Oli aika klitsi, mutta nykyään ilmeisesti tähän. Tää on vähän niinku pickup avolava rekka, mutta avaruusalusversio. Eli tässä on todellakin avolava. Tähän saa nykyään ilmeisesti ROC-kaivosmönkiä. Ilmat se tipahtaa pois. Mulla oli valtavia ongelmia. Ja tää on myöskin semmonen, mikä ei laskeudu, vaan tää tälleen leijuu kiva jännästi. Ihan näpsäkkä, vähän pieni polttoainetankki oli silloin. Isot tykit. Mut tämäkin on kalliimpi aloitusalus. Avaruusaluksiin tämä peli kuitenkin suhtautuu vähän samalla tavalla kuin autoihin. Eli niin kuin täytyy ymmärtää se, että niin kuin on erilaisia autonvalmistajia ja kaikilla on omat kummallisuutensa, että ranskalaiset autot, Renaultit, niin niissä on aina joku tämmöinen suunnittelujuttu, mitä ei ihan tajuu. Niin samoin näissäkin, että niissä on omat kommervenkkinsä ja oma hood, UI-insa ja oma tyylinsä ja oma muotokielensä, mikä on tosi siistiä. Eli niin kuin, miten se olisi? Avaruusalukset olisivat yhtä yleisiä kuin autot. Star Citizen. Ja voidaan katsoa tuonne alas, että onko täällä vielä konseptia, mitä voidaan vilkaista. Eli me puhuttiin niistä kaivosmönkiöistä, ja tässä on niin kuin ROC-kaivosmönkiä. Tämä maksaisi, oliko se $60, eli käytännössä euroa nykyään, jos sen ostaisi kaupasta oikealla rahalla. Mä sanoisin, että ei missään nimessä kannata ostaa. Tämä oli 120 tonnia pelirahassa. Eli mä saisin aika monta sellaista. Niin 120 tonnia pelirahassa ja sitten tämmöisen vuokraaminen päiväksi maksoi jotain pari tonnia pelirahassa. Eli niin kun, tätä ei missään nimessä kannata omistaa. Tämä kannattaa ehdottomasti ostaa niillä grindaat ihan hetken aikaa niitä pakettitehtäviä. Saat tämmöisen vuokrattua. Cutlassin vuokraaminen on 35 tonnia lisää. 37 tonnia saat tämmöisen ja Cutlassin vuokrattua päiväksi. Sitten vaan timanttijahtiin. Sen kun opettelee, niin se maksaa itsensä välittömästi ja sillä rikastuu. Toinen tämmönen turha juttu on Rock DS, missä on oikeesti niin kuin tuo ajokoppi on suojattu, mutta sitten tuo laserin käyttäjän, sillä ei ole suojaa. Eli taas kerran, tää on niin kuin kahdelle henkilölle kaivoskärry ja minä ja kukaan muu ei oikein näe siinä ideaa. Tässä on myöskin isompi tankki niille mineraaleille, mutta en tiedä kyllä, en lähtisi hankkimaan. Tämä vaatii myös isomman aluksen kuljettamiseen, että Cutlassiin menee kaksi jopa tällaista. Sitten tämä STV on uusimpia autoja. Tämä on tämmöinen sähköauto. Tämä PTV on hyvin halpa ajoneuvo. Ja näitä mahtuu tosi paljon. Nämä on tämmöisiä sähkömopoautoja käytännössä. Elikkä niin kuin ton ehkä ostaisin, mutta niin PTV:tä nyt ei välttämättä kannata siinä mielessä omistaa.
Tuossa toisella puolella on kans jotain. No niin, eli tässä on näitä leijumopoja. Ja nää saattaa klitsata aika pahasti, nää leijumopot. Eli niin kun rallikisoja ei vielä ole, niitä oli joskus, nyt odotellaan, että niitä niin kun olisi mahdollista tehdä. Sailossa on tehty läheiselle kuule, on rallirata tehty, eli varmaan jossain vaiheessa tulee myöskin tuki sitten rallikisoille. Että toi on taas vähän makuasia, että haluaako tosiaan lähteä niinku tommoseen investoimaan. Sanoisin, että missään nimessä ei oikeeta rahaa kannata käyttää tollaseen. Sitten konseptipuolella. SRV on tosiaan niinku pelastusalus jonkinlainen. Siinä olisi vetosädekkiin ja sitten niin kuin suojat ja kovat panssarit. Tästä ei oikeastaan osaa sanoa vielä hirveästi mitään. Ei ole edes huhuja. SEO Pioneer on raskas rakennusalus ja ilmeisesti tämän voi tarvita siihen, että jos sä rupeat omaa tukikohtaa perustamaan johonkin. Ja se on ominaisuus, minkä pitäisi tulla about siinä samoihin aikoihin kuin Pyron jossain nelosen versiossa. Sitten kun palvelimet on siinä kunnossa, että ne kestää ihmisten tekemiä rakennelmia sinne. Joten tässä on tällä kertaa nämä osastot. Nämä ei ole mitään ihmeellisiä, näitä on, osa näistä on nähty aikaisemminkin, mutta jos Star Citizen ei ole, ette ole tutustunut, niin nyt on niin kuin vielä viikko aikaa 30. päivään asti niin kuin kokeilla sitä ilmaispelattavana. Kaikki nämä on tosiaan nollalla krediitillä vuokrattavissa täältä messuilta, ja joka pari päivää yleensä yksi näyttöhalli on olemassa. Täällä jona aikana voi vuokrata sitten aluksen 48 tunniksi. Joten niin kun itse tosiaan saatan ehkä tästä jonkun vuokrata ja lähteä testailemaan.